Tänään esittelyssä on kauan odotettu Samsungin uusi lippulaivamalli Galaxy S7 Edge. Samsung julkaisi myös uuden S7-mallin, jossa on hieman pienempi näyttö ja akku kuin S7 Edge-mallissa. Uuden S7 Edgen erittäin laadukas näyttö on 5,5-tuumainen ja sen runko on S6-sarjasta tuttua erittäin tyylikästä muotoilua. Vanhasta S6-sarjasta poiketen S7-mallit ovat veden ja pölyn kestäviä, jonka ansiosta voit käyttää niitä huoletta missä vain. Uusi S7-mallisto on jopa 30% aiempaa nopeampi, joka tekee siitä erinomaisen puhelimen raskaiden sovelluksien käyttöön ja pelaamiseen. Puhelimesta löytyy nyt myös microSD-muistikorttipaikka, jonka avulla voit laajentaa puhelimen tallennustilan jopa 200 gigaan. Puhelimessa on erittäin kätevä Always On-toiminto, josta näet olennaiset tiedot myös näyttöä avaamatta. Myös Edge-mallin reunavalikko on uudistunut, jonka avulla voit hallita puhelintasi aiempaa laajemmin ja nopeammin. Luonnollisesti puhelimesta löytyy myös sormenjälkitunnistin, jolla avaat puhelimen nopeasti ilman ylimääräistä näppäilyä. Myös puhelimen kamera on entistä valovoimaisempi ja varustettu erittäin nopealla vaihetarkennuksella, joka tarkentaa aiempaa nopeammin kohteeseen myös heikossa valaistuksessa. Tämän lisäksi puhelimen etukamerasta löytyy salama täydellisiä selfie-kuvia varten. Löydät uudet Samsung Galaxy S7-sarjan puhelimet ja paljon hyödyllisiä lisätarvikkeita lähimmästä Expert-myymälästäsi. Tervetuloa ostoksille!